tervehdys taas, hyvät katsojat. Tänään on luvassa tiivis leffapaketti, jossa esitellään 5 erilaista leffaa. 3/5 leffasta on K-16, joten tämänkertainen filminurkka ei ole lapsille. Ensimmäisenä nähdään leffa Toinen mahdollisuus, joka on Susanna Bierin draama-elokuva. Toisena katsomme Kaivon katsoja, joka on Russell Crowe-leffa, eli hän ohjaa ja näyttelee tässä elokuvassa itse. Kolmantena luvassa Pitch Perfect 2, joka on crazy komedia, musiikki ja tanssileffa. Sitten nähdään Will Ferrellin tähdittämä Get Hard, joka niin ikään on komedia siitä, kun sijoituspomo on joutumassa vankilaan. Lopuksi nähdään kulttimaineissa olevaa Mad Max-leffasarja nyt uuden uutukaisessa leffassa Mad Max Fury Road, jota esittelee Raine Huvila. Annetaan toisen mahdollisuuden aloittaa, ole hyvä! Stjernepsykopater. Hvorfor skal jeg mine forældrene? Jeg kan jo ikke have et barn her. Jeg er med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, Brunt. Andreas ja Simon ovat työtovereita, rikosetsivinä ja parhaita ystäviä, mutta miehet elävät aivan eri elämää. Andreas on juuri asettunut aloilleen kuvankauniin vaimonsa ja vastasyntyneen poikavauvansa kanssa. Simon puolestaan on vasta eronnut ja viettää valtaosan vapaa-ajastaan hankkiutumalla humalaan paikallisissa strip-kuppiloissa. Kaikki muuttuu, kun työpari komennetaan keikalle tyynnyttelemään kotiväkivaltaa huumeperheeseen. Keikka vaikuttaa rutiininomaiselta, kunnes Andreas löytää pariskunnan poikavauvan itkevänä kaapista. Tilanteen kipeys saa yleensä maltillisen Andreaksen pois tolaltaan. Kun Andreas menettää oikeuden tajunsa, Simonista tulee se, jolla on voimaa määritellä raja oikean ja väärän välillä. Toinen mahdollisuus on Oscar-voittaja Susanna Bierin koskettava ja ravisteleva draama ihmisestä vaikeassa tilanteessa, miltei mahdottoman valinnan äärellä. And du, hej Jean-Miel. Det kan være sådan som mig. Jeg skal bare, jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tænk at han kom. Vi skal nok få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Jeg spørger. Jeg har intet gjort. Intet. Når søren er blevet kidnappet, tror jeg, hvor stor liv om det. Så fortæller du mig, hvordan. Hvad fanden, Jesper? Hvor er han? Du har fucking givet dig, hvor stikker. Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han er ikke død. Hvad med alt er fint? Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Nu dør du nok, så tager jeg lige efter mig. For den menneske, mand. Elokuva nähtiin osana keväisen Season Film-festivaalin ohjelmistoa maaliskuussa 2015, jossa se voitti festivaalin kilpasarjan yleisöäänestyksen. Tämä elokuva on aika realistinen kuvaus siitä, mihin tilanteisiin poliisi saattaa joutua virkansa puolesta ja siviilielämässä. Jos nämä kaksi asiaa sekoittaa keskenään eikä pysty selkeästi erottelemaan hyvän ja pahan välistä rajaa, niin silloin ollaan heikolla jäillä. Tämä leffa pistää ajattelemaan asioita myös toiselta kantilta, mikä onkin yksi hyvän elokuvan ominaisuus. Jos tarina antaa ajattelemisen aihetta ja kenties muuttaa totuttuja toimintatapoja parempaan suuntaan, niin silloinhan elokuvalla on ollut suuri vaikutus. Toinen mahdollisuus saa 3 tähteä. Princess Hain asked the man why the carpet he wished to sell was so expensive.
cuddle up. What's the magic word? The one that makes the carpet fly. Tengu. That's it, Tengu. My prince, whoever sits on this carpet may be transported through the air in an instant. All right, boys, let's get out of here all together. Tengu! It was my job to steer my boys to manhood, and I failed them. You can find water, but you can't even find your own children. Three sons killed. That was quite an ordeal for Eliza. I'll find them, love. I'll find them and I'll bring them home to you. Russell Crowen esikoisohjaus on historiallinen draama, joka sijoittuu sodan väliseen aikaan 4 vuotta ensimmäisen maailmansodan päättymisen jälkeen. Your guidebook is out of date. I didn't come here to sightsee. I'm on my way to Gallipoli. There's nothing there but ghosts. Surely you were told this is a restricted zone. Oh, it's not safe. I'm sorry, but you can't stay. Maybe we could help him. You know what the chances of finding his boys are. He's the only father who came looking. Who's the Turk? Hassan the assassin. Wiped out half my battalion. We found your sons. Edward and Henry. How on God's earth did you know they'd be there? Arthur. Look after me, brothers, and keep my bloody head down. If this is your son, he was taken prisoner. He did not die here. Australialainen Joshua Connor matkustaa maailman toiselta puolelta Turkkiin, Gallipolin taistelun runtelemiin maisemiin etsimään sodan kuohuissa kadonneita poikiaan. Konstantinopoli on muutoksen kourissa ja kaukaisen mantereen takamalta kotoisin oleva työmies joutuu itselleen aivan vieraaseen maailmaan. Selvittääkseen poikiensa kohtalon, Joshuan on turvauduttava paikallisiin, jotka hiljattain päättyneessä sodassa edustivat vihollista. So he's alive? I don't know. But you have hope. Hope's a necessity where I come from. The camps are gone. Go home, Mr. Connor. Nobody will tell me what prison camp is in Arthur, too. I will ride with you. I promised their mother I would find them and bring them home. I measure a man by how much he loves his children, not by what the world has done to them. If you do find your son, what will you say to him? Joshua tapaa hotellia pitävän Aushen, joka on tuttu esim. Bond-leffoista. Hän taistelee omien menneisyyden haamujensa kanssa. Kun etsinnät yllättäen tuottavat tuloksia, hänen on luotettava turkkilaiseen upseeriin, samaan miehen, joka johti joukkoja hänen maanmiehiään vastaan. Elokuvista Gladiaattori ja Kaunis mieli tuttu tähti astuu ensimmäistä kertaa ohjaajan saappaisiin ja tarttuu rohkeasti haastavan aiheeseen, jonka taustalla on suuri merkitys hänen kotimaansa Australian lähihistoriassa. Where are the boys? Kaivon katsoja on koskettava ja
koettelevakin tarina rakkaudesta, toivosta ja sankareista. Kaivon katsoja saa 3 tähteä. The Bellas are suspended. You're being replaced by the European champions. Sound machine. How are we gonna compete with them? I'm not supposed to have any ideas. I'm the hot one. I'm pretty sure I'm the hot one. If we win the world championships, will you reinstate us? If you win it. Oh ho! Bart and Bellas, you are so tiny. We're gonna kick your ass. Your team is like a, how do you say that? A heated mess. A mess where heat is applied to it, so what once was a little messy is now even messier. Never trust a big button that smiles, that girl is poison. Here we go, yo! Here we go, yo! So what, so what, so what, so what scenario? Please just retire. Did your accents get thicker? Is that like a intimidation thing? Because World War II. Boom. Lehdistönäytös alkoi varsin erikoisella tavalla, kun poikabändi esitti a cappella-musiikkia elokuvateatterissa ennen varsinaista elokuvan esitystä, ja se kuulosti varsin hyvältä. Becca, Fat Amy ja koko sähäkkä Barden Bellas-jengi palaavat valkokankaalle elokuvassa Pitch Perfect 2, jossa vuoden 2012 hittikomedian tarina jatkuu. When I look back on this, I won't remember performing and competing. I'm gonna remember you weirdos. Me too. Me too. Me too. Guys, there's gonna be some haters out there. They're gonna look at us, Team USA, and be like, why is the most talented one Australian? Who run the world? Girls! Who run this mother? Look at these girls have broken down every single barrier in their path. What an inspiration to girls all over the country who are too ugly to be cheerleaders. Bellat astuvat kansainvälisille areenoille osallistumalla Euroopassa järjestettävän lauluyhtyeiden kilpailuun, jota yksikään amerikkalainen kandidaatti ei ole vielä voittanut. Elokuvan ohjaa Elizabeth Banks, joka toimi myös edellisessä Pitch Perfect-elokuvassa sekä näyttelijänä että tuottajana. Jos pidät a cappella-tyyppisestä musiikista ja koheltamisesta ja tietenkin tanssista, niin tässä sitä riittää. Leffa oli ihan katsottava, mutta juoni ei ollut mitenkään erikoinen ja toteutus suhtkoht normaali. Joten mikään erikoinen leffa kuitenkaan ei ollut kyseessä. Pitch Perfect 2 saa 2 tähteä. Still Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Once you step through this threshold, you'll be a part of one of the most feared and respected groups that there is. Check me out. Hello? Who the hell are you? I don't think they've ever seen a white person before. Trust me, that is not the problem. I'm looking to join the Crenshaw Kings. Are you? Yeah. He just wants you to protect him while he's on the inside. Mister, I'm too good for the hood. I bounce your ass up off this front porch sideways. I'm sorry, I didn't understand a word you said. I sentence you to maximum security prison. You have 30 days to get your affairs in order. I didn't do it! They sent you to San Quentin? Yeah, damn! Teach me how to survive in prison the way you did. Wait, what? I could pay you. See you tomorrow, convict. Why would he hire you? Because he thinks I went to prison. You're not exactly a thug, Darnell. All I gotta do is be every stereotype he already thinks I am. Good night. Bitch, don't walk away from me. What the hell did you just say to me? Girl, stop! Fuck, stop! What is that? Now, if you do exactly what I say, you will definitely survive in prison. Let me see what your mad dog face looks like. I'm sorry, what's a mad dog? You mad dog! Like a pit bull with no leash. Oh, what are you doing, James? I'm sad dogging you. James. I think that's a strategy that could work. I want you to punch that big ass dude in the mouth. That's insane. Well, those type of guys you're gonna see in San Quentin. Hey, guys, I wanna fight you. Some kind of joke, man? Your mother's a joke. You kill my mom. Get back here, bitch! Oh, no, please don't hurt my body! Oh, no! Kun ökyrikas sijoituspomo James King, Will Ferrell, jää kiinni petoksesta ja saa vankilatuomion, antaa tuomari hänelle 30 päivää aikaa hoitaa asiansa kuntoon, ennen astumista pahamaineeseen San Quentinin vankilaan.
epätoivoinen James anelee tummaihoista Darnell Lewisiä valmistelemaan häntä vankilaelämää varten. Toisin kuin James olettaa, Darnell onkin ahkera pienyrittäjä, joka ei ole koskaan saanut edes parkkisakkoa, saatikka ollut vankilassa. Yhdessä miehet tekevät kaikkensa kovettaakseen Jamesin tulevaa linnareissua varten, ja samalla he huomaavat, kuinka väärässä he olivat monesta asiasta, kuten toisistaan. Call me. We do this, we do it hard. I can get hard. What about the simulated prison riot? I totally feel fine. Oh! What? It's a... Oh, God. Is my eye touching? It looks fine. This is where I need to get out. James! No! Will Ferrell on hauska mies, ja olenkin pitänyt hänen roolisuorituksistaan. Tässä leffassa mennään välillä yli sen rajan, mikä on hauskaa ja mikä ei, ainakin minun mielestäni. Pienellä viilaamisella olisin antanut tästä leffasta 3 tähteä, mutta nyt Get Hard saa vain 2 tähteä. Crazy. Me. Or everyone else. Australialainen George Miller ohjasi 1970- ja 80-luvun vaihteessa kulttimaineeseen nousseen Mad Max-trilogian, jonka pääosa näytteli niin ikään australialainen Mel Gibson. Kesti vain noin 30 vuotta, mutta nyt Miller on palannut taas ohjaajan pallille. Mad Max Fury Road on tuttuun tapaan post-apokalyptinen toimintaelokuva, mutta Maxin roolissa nähdään tällä kertaa Gibsonin sijaan brittiläinen kovanaama Tom Hardy. Naispääosaa näyttelee Charlize Theron, joka muuten ajoi päänsä kaljuksi Furiosan rooliaan varten. Mad Max Fury Road on visuaalisesti aika mieletön leffa. Aavikoilla kuvatut toimintakohtaukset ovat henkeä salpaavia, mutta tämä mieletön estetiikka kyllä jyrää aika lailla tarinankerronnan yli. Tosin tämän tyyppisillä elokuvilla onkin ihan oma faniyleisönsä. Ensi viikkoon. Siinä olikin 5 leffaa, eli leffoja melkein laidasta laitaan. Palataan asiaan seuraavalla kerralla uusilla elokuvilla, vai mitä? Kyllä. Joo. Moi moi. Moi, moi.